Joo, nyt mä voisin tehdä kyllä sellaisen Pokemon-korttivideon. Ei ole mikään pitkin joulukalenterilukku, mutta mä otin näistä Pokemon-kortista, kun mä oon sikana. Niistä jotain randomeita. Ja tää nyt me laitetaan tällaisessa järjestyksessä, mikä on hienoa. Ensimmäisenä tuli joku tällainen. Siis tää on ihan ok, niinku ihan super. Laitetaan se tohon keskelle. Sitten tulee tää. Tää mulla on niinku Pokemon Go's. Tämä on kyllä hienompi kuin tää. Niin, joo. Toho. Sitten täältä tuli tällainen kortti. Miltainen. Tuohon tuli noiden keskiväliin. Sitten ottakaa. Oh my god, tää on aika hieno. Tähän mennessä hienoin. Meni tohon. Tää on niinku tällainen shiny eli kiiltävä tässä. Koska jos tää kortti kiiltää, niin sit se on shiny. Mulla on tää. Kyllä tää on kyllä hienompi kuin noi kaikki tästä. Tääkin on kiiltokortti. Mut tää ei oo niin hieno. Mä laitan tähän. Aha. Nyt tässä tämä. Kun mun pitää yhden kerran, kun mä täällä kuvaan. Koska en nyt mun naamaa näytä, koska muuten te ette näe näitä. Ja ne ette näe näitä. Mut juu, siis tää meni tähän. Tähän vähän niinku keskiväliin, mutta ei oo kyllä keskiväli. Tää on aika hieno kyllä. Tällainen. Mä en saa sanoa näiden nimiä, mut joku vitsin Yvelta. Siis tätä kääntelee, niin siihen tulee tällaisia sateenkaarijuttuja. Tää on kyllä hienoin tähän mennessä. Sitten tuli tällainen. Siis täällä on mun paras kortti. Minkä se oli kyllä tossa päällä, tän päällä. Se nyt multa. Mut niin, sen takia mä en ottanut sitä, koska se on niin hieno. Niin se on aika ekana. Mut ottakaas. Tää on söpömpi kuin tää, mut mennään nyt siihen. Noin. Sitten tämä. Pistäisin sen ehkä tähän. Sori, että tässä nyt tulee tällaista sotkua, mutta hei, kohta jouluhuomenna. Okei, kysy, miksi meillä on tällainen. Joo, no toi ei nyt haittaa, vaikka näin suoriin, mutta minkälaista te olisitte ottanut? Mut nyt tulee tää mun vika. Oh my god. Retard. Tää on siis mun ekasta korttipakasta tänä vuonna. Niin. Tän vuoden ekasta korttipakasta. Tän ihan sikahieno. Joo, kyllä tää menee ykköseen. Okei, nyt näytän. Tässä ykkönen. Charizard. Yveltal. Simivar. Seps. Oottakaa, mä en osaa sanoa näiden nimi, mut Seps. Trika. Sitten Slither. Wing. Go-Geist. Joku hitsi. Mienfoo ja sitten Meltan.
Yes. Nyt vielä tällainen loppu. Okei. Mä kysyykö mikä tää on? Joo. Hei hei. Nyt me olemme. Ei mun kortti meni tonne sännyn alle. Hei hei.